8 voittajaa Tuukka Halli ja Mäntsälän moottorikerho Mitsubishi Lancer Evo 6. Kakkonen luokassa 8 Juho Mäkitammela Lakeuden urheiluautoilijat Mitsubishi Lancer Evo 9. Ja luokan 8-3 Panu Mertala Scuderia Palas Subaru Impreza STI. Luokka 9, eli mennään senioreitten puolelle. Ja sitten yleiskilpailut nelivetoisista aloittaen. Nelivetoisten voittaja Tuukka Halli ja Mäntsälän moottorikerho Mitsubishi Lancer Evo 6. Kakkonen Juho Mäkitammela Lakeuden urheiluautoilijat Mitsubishi Lancer Evo 9. Ja kolmas nelivetoisissa Panu Mertala Scuderia Palas Subaru Impreza STI. Kaksivetoisiin ja kaksivetoisten yleiskilpailun voittaja Eetu Kortelainen.